mistä pitääkö tää itse asiassa no. Kerro siitä ajasta, kun sä olit vielä nuori. No siis se oli silloin, kun oli Egyptissä, oli vielä paaraaleita. Yes. Mitäs sitten se, kun mä olin Tedissä Juhan Kovissa? Semmosena piikana tuolla Juhan Kuhlen Sartturin hovissa. Tää alkaa mennä aika syvälle tämmöseen äskepäin Inside-läppäin. Hei, kuinka monen tietää bändin nimeltä Madcraft? Se on K-bändi, mutta sen biisi ei ole tää seuraava coveri, ja se menee näin. Tää on tämmönen tulkinta. Morjestelee, niin tulkaa loikkaan meitä. Nähdään!